se oli oikeastaan ensimmäinen semmoinen iso demoproduktio, mikä toi sen aikaisen Amiga-demotyylin, joka oli niin kuin pitkällä PC-tä edellä jo pelkästään Amigan hardware-featureiden takia, eli koska Amigassa tietenkin oli paremmat äänentoisto-ominaisuudet ja parempi näytönohjan suhteessa VGA-han, siinä oli tiettyjä juttuja, mitä pystyi tekemään paljon helpommin sillä. Ehkä se toi ensimmäistä kertaa sen niin kuin vähintään saman tasoisen estetiikan ja semmoisen teknisen osaamisen myös PC:lle. Bit Boys, Fat Hammer, Remedy, Epic Mega Games, Assembly Demo Partyt, nämä kaikki tahot liittyvät tavalla tai toisella legendaariseen suomalaiseen Future Crew -demoryhmään. Parhaiten ryhmä tunnetaan sen PC:lle julkaisemasta alan piireissä käsitteeksi muodostuneesta Second Reality-demosta. Future Crew aloitti uransa vuoden 1986 paikkeilla Commodore 64, mutta sai lopullisen muotonsa 90-luvun alussa. Ryhmän perustajana oli sen pääkooderi, turkulainen PSI. Alkuaikoina niin Future Crew niin se pyöri tässä omissa niin kaveripiireissä, täällä Turun seudulla niin koulukavereita, ja haluttiin niin jotakin kasata. Ja siitä se niin lähti liikkeelle, ja sitten siinä tosiaan ihmisiä tuli ja meni, mutta se iso niin murros oli siinä kohtaa, just kun Samuli tuli kuvioihin mukaan. Ja sanotaan, että muista, että silloin joskus ajattelisi, että tästä organisointia ja muuta, että mitä semmoisella nyt tekee. Mutta Samuli oli hyvä myymään itseään, ja jälkikäteen niin se just tajua, että kuinka paljon hän sai tässä aikaan. Että siis silloin tällä Samuli toi mukaan niin just tätä Hesan suunnalta ihmisiä, ja sanotaan, että silloin niin skene tuli mukaan kuvioon. En mä oikeastaan tiennyt mistään skeneestä ennen. Että se oli vaan siis se, että kun 64 tai softia vaihdeltiin, siellä oli näitä introja, demoja ja muita. Ja niin kun, että se oli vaan se, että haluan tehdä itsekseen jotakin tällaista, että on kivan näköistä. Olin tutustunut myöskin näihin Future Crewn tyyppeihin, en livenä, mutta niin kuin ihan BBSn kautta. Ja siellä ei oikeastaan ollut kuin aktiivisia jäseniä kuin Psi siinä vaiheessa. Et ne muut oli ollut sitä 64 kautta, mutta ne ei ollut hirveästi aktivoitunut tässä. Et se oli näin Psi yksin Purple Motionin kanssa tehnyt juttuja. Ja sitten mä vaan kysyin yksi päivä, että hei, pääsisikö tähän mukaan niin kuin vähän niin kuin organisaattoriksi. Mä voisin ehkä koittaa rekryä lisää jäseniä ja koitettaisiin niin kuin tehdä vähän isompia tuotoksia sun muuta. Ja se oli sitten vaan, ok, ei siinä mitään. Do what you want. Goren myötä Future Crew-ryhmään tulivat mukaan graafikot Marvel ja Pixel sekä moniosaaja Skaven, joka sävelsi ja tuotti grafiikkaa. Ohjelmointipuolta täydensivät Wildfire Trug, joiden ohella mukaan tulivat myös jakelukanavien luomiseen keskittyneet Abyss ja Henchman. Siitä eteenpäin, sit kun Samuli oli kuvioissa mukana, niin kyllä hän tosiaan teki sitä organisointia, hän keräsi ihmisiä ja se siitä lähti kasvamaan. Ja jollakin lailla tietysti, kun mä niin olin ainoana perusteisena mukana, niin muistan aina monesti Samuli aina muuta kyseli sille, että no, voidaanko tämä kaveri ottaa ja muuta, mutta kyllä se just silleen tuntuu, että ilman Samulia niin kyllä se varmaan vieläkin olisi vaan jotakin epämääräisempää pikkuhommaa siellä kotipiirissä ollut. Koitin niin kuin vaan pitää sitä työskentelyä sellaisessa uomassa, että niin kuin porukka kommunikoisi keskenään. Että sitähän se on firmojen pyöritys, kommunikoinnin ylläpitoa. Niitä kaikenlaisia crewejahan oli silloin niin kuin vaikka millä mitalla, että siinä mielessä oli niin kuin tavallaan varmaan tuli ihan vaan siitä helposti lainaten, että mutta mistä se Future sitten tuli, niin kyllä se varmaan, siis sellainen ajatus tietysti just oli, että haluttaisiin tehdä jotakin sellaista niin kuin hienompaa kuin mitä nyt on olemassa. Tuo 1992 julkaistujen Unreal- ja Panic-demojen jälkeen Future Crew keskittyi tekemään Second Reality-demoa. Tuolloin PC-demoskene haki vielä muotoaan, ja tyylikkäämpinä pidetyt Amiga-demot olivatkin yksi Second Realityn inspiraatioista. Kooderit lähdettiin jotain ekseen, että meillä on tämmöisiä FUE-mies, että miltä tämä näyttää, että hei, voisiko tämmöistä käyttää. Sitten oltiin katsottu jotain Amiga-demoja, että mitä voisi tehdä tähän paremmin tai jollain twistillä. Että aluksi oli tosiaankin varmaan se puolen vuoden ajan, mutta kuitenkin niin kuin monta kuukautta ennen niin kuin oli tämmöisiä vaan niin kuin epämääräisiä effuja. Ja sitten niitä pistettiin niin kuin kokoon sillä niin kuin jotain kuukausia ennen, että meillä oli semmoinen kuin raaka runko sille demolle. Koska idea oli se, että kuitenkin pystytään tekemään sitä niin musaa, joka mätsää sen niin demon tapahtumia, mikä silloin oli vielä tosi harvinaista, että saatiin vähän synkattua musaa, niin piti olla aika hyvin runko. Ja sitten tuli jotain, että vähän, jotain osaa värittiin ristiin, niin sitten oli niin kuin muusikolle yleensä, että
Ei, me pystytään viisinä helposti muuttamaan, mutta niin. Mutta sitten käytännössä niin meillä oli aika valmis tai valmiikko demo ennen kuin mentiin joku viikko ennen Assuja tai joku tämän tyylinen aika, niin mentiin sitten tuonne Goren kellariin ja siellä oltiin sitten saunattiin ja tehtiin demoa sitten. Tosi tärkeänä oli juuri se, että halutaan synkroida musiikkiin ja halutaan niin kuin saada transitioita. Että tavallaan että niin oli saatu niitä vaikutteita, että hei, että täällä Amiga-puolella niin täällä niin kuin, se on semmoinen yhteinen kokonaisuus, että ei se olekaan enää vaan niin, että sulla on efektiä, tauko. Jos me vaikka sojataan sulle joku, se viritän laitteen, että joku puoli tuntia, mitä siellä sojataan. Aika paljon me kehitettiin, tai siis jokainen omalla kotipaikkakunnalla, on kaikki oli eri paikoissa asus, tässä Turun suunnalla ja Porin suunnalla ja Hesan suunnalla, niin tavallaan teki itse niitä, sitä vaihdettiin justiinsa, no, modemilla lähetettiin ja näin niitä pätkiä, mutta siis sit juuri loppua kohti, niin silloinhan niin kuin oltiin paljon jo yhdessä, ja kyllä silloin niin kuin oli niin kuin suunta ja toiseen ideoita ja ehdotuksia ja muuta, että niin kuin kyllä siinä sellaista, tai sanotaanko enääkään niin yrittämisen henkeä, niin kuin, että kyllä niin kuin kaikki yritti parastaan, että niin kuin, sille, että se toiseksi paras ei kyllä kelpaa. Me kokoonnuttiin tuonne Mika Tuomen eli Trugin kämpille, ja siellä niin kuin porukalla väännettiin sitä kasaan. Sitä ennen oli itse asiassa ne ohjelmoijat jo tehnyt kaikenlaisia hienoja rutiineja. Ja ne sitten yhdistettiin, ne pultattiin yhteen siellä paikan päällä. Ja Jonne teki ne musiikit siihen ja mäkin tein vähän musiikkia ja graffaa. Eli tärkeintä oli, että saatiin kaikki yhteen, koska sit se on paljon nopeampaa sillä tavalla, kun jos kaikki on hajallaan ympäri Suomea ja ne niin kuin puhelimitse tai BBS:llä siirtelee tiedostoja toisille, eihän siitä olisi tullut mitään. Ne loppuvaiheista on niin kuin hämäriä muistoja ja hirveä loppuvaiheen puristus, kun yhdessä sitä väännettiin kasaan ja synkronisoitiin musiikkia ja grafiikkaa järjesteltiin, mutta niin kuin ennen oli pitkään sitten niin kuin valmisteltiin tätä, että varmaan ohjelmoijat kukin omalla tahollaan kirjoittelee omia koodinpätkiä ja se näyttää muille, että tällaisia on. Ja se kulminoitui just siihen viime hetken puristukseen, että yötä myöten pitkiä valvomissessioita, kun intensiivisesti tehtiin ennen assembly partia kokoonnuttiin ja alettiin, että nyt se pistetään kasaan.